Hei sinä siellä ruudun toisella puolella ja tervetuloa jaksoon numero 0, läpipelailu Legend of Dragooni. Ne, jotka on kanavaa joskus aikaisemminkin katselleet, muistavat ehkä, että 2013 vuonna, eli melkein jo 6 vuotta, ja onhan sitten jo 6 vuotta kohta aikaakin, niin tuli pelailtua tämmöistä Legend of Dragoon nimistä Pleikkari 1 JRPGtä ja tehtyä siitä sitten videosarjaa. En enää muista noin kaukeista historiaa, että mitä siinä sitten tapahtui, mutta jäi tuo videosarja sitten loppujen lopuksi niin keskeneräiseksi, ja se on tässä viime vuosinakin vielä vaivannut hiukan, että olisihan se voinut loppuun asti tehdä, ja totesin, että nyt voisi olla sopiva hetki, että pelaillaanpas tämä peli nyt sitten pois. Eli tuo videosarja alkoi silloin joskus syksyllä 2013, ja oletan, että enimmät asiat on jo unohtunut tässä välissä sitten jo, joten en viittinyt lähteä siitä vanhasta talletuksesta enää jatkamaan. Mulla se itse asiassa olisi ollut kyllä vielä tallessa, mutta voi olla vähän parempi, että aloitetaan koko homma uudestansa. Elikkä Legend of Dragoonista läpipelailua aloitellaan nyt sitten ykkösjakson puolella. Haluaisin tämmöisen nollajakson tähän pohjalle laittaa, niin ei tule sitten alkuruudussa höpöteltyä niin paljon, kuten joskus aikanaan se tapana oli. Tosiaan on ton Sony Japani Studion kehittämä peli aikanaansa 99 vuonna Japanissa ilmestynyt tämä peli. Tänne Eurooppaan se sitten eksyy tuossa 2001 vuoden tammikuun puolella. Ja itselle semmonen yksi peli, joka hyvin on jäänyt mieleen tuolla Pleikkari 1 aikana, niin se JRPG, mitä tuli pelattu, niin oli oikeastaan Final Fantasy vaan 7-8-9. Niin Legend of Dragoon oli sitten ensimmäinen sen pelisarjan ulkopuolta, mitä pääsi genreen sitten paremmin tutustumaan. Ja siinä oli sen verran hauska taistelusysteemi ja mekaniikka, että jäi siinäkin mielessä sitten mieleen tämä peli, niin on tullut tätä vuosien varrella sitten useita kertoja pelattua. Tosin nyt oli vähän pisempi tauko ollut edellisen kerran välillä, ja se oli justiin silloin, kun me edellisen kerran tätä videosarjaa yritettiin tehdä. Joten ihan sopiva hetki itsellekin, että ihan mielellään tätä pelaille nyt sitten uudestaan. Nuo vanhat videot, mitä mä silloin aikanaan tein, niin ne oli vielä eiliseen päivään asti täällä YouTubessa katsottavissa. Nyt mä oon laittanut ne piilotettuna tänne mun YouTube-tilillä, että jos oot vahingossa tai tarkoituksella joskus tykännyt niitä videoita, niin kyllä vielä sitten niiden linkkien kautta löytyy, mutta ihan näin muut, että ei tuu kahta päällekkäistä sarjaa, niin on ne vanhat videot laittanut piiloon kyllä. Tallessa ne on, mutta niitä ei pääse nyt enää katsomaan, ellei välttämättä halua. Enpä usko, että tarvitse. Yritetään tehdä asiat paremmin kuin viime kerralla. On kumminkin tässä 6 vuoden aikana, niin ainakin väittäisin, että videon laatu sekä äänenlaatu on pikkasen parantanut. Muutenkin mä yritän pikkasen paremmin tuosta pelistä kertoa enemmän asioita, ja niin paljon kuin vaan suinkin mieleen tulee, niin yritän tiedon jyväsiä tuossa jakaa sitten pelailun aikana. Kumminkin 40 tunnin peli on kyseessä, niin ehtii siinä kaikkia muutakin mukavaa höpöttelemään sitten ohella. Eli tarkoitus olisi yrittää mahdollisimman hyvä semmonen videomuotoinen walkthrough tästä pelistä saada aikaiseksi, ja yritän sitten ainakin, jos ei nyt ihan 100%, niin 99% tai sinne päin, niin yritän tästä pelistä sitten tämän videosarjan aikana näyttää. Ja koska tämä vanhat pelit tähän aikaan vielä oli tuossa 4:3 kuvasuhteessa, niin meille jää tuohon nykyisen widescreen-tilaan niin pikkasen tilaa tuonne ruudun oikealle puolelle, niin aion tämän tilan hyödyntää sillä, että omia muistiinpanoja yritän siinä sitten samalla jakaa. Pikkasen mulle ekstra editointihan siitä toki tulee, mutta tehdään nyt kerralla sitten kunnolla, kun tähän projektiin vielä uudestaan ryhdyttiin. Eli mä aion nämä jaksot nyt sitten jatkossani julkaista sillä tavalla, että yhden pelilevyn aina pelailen täällä kerralla ja editoin ne sitten pois ja uppaan ne sitten yhtenä könttänä tänne YouTube-kanavalle. Eli tässä nyt on kaikki ykköslevyn materiaali julkaistu seuraavassa 13 osassa ja sen jälkeen sitten pidän pikkasen taukoa. Tuossa kumminkin omalla nauhoitustyylillä aina pikkasen aikaa menee, että saadaan nuo hommat hoidettua sillä tavalla, kun mä haluan tehdä, niin aion sen takia semmonen 3-4 viikkoa aina noiden levyjen välissä itselleni ja aikaa säästää siihen, että saan nuo videot sitten upattua, niin on semmonen sopiva julkaisutahti ainakin itselle, niin ehtii sitten muutakin tässä välissä tekemättä, ei pelkästään kaikki aika tähän mene. Varmastikin monille on helpompi se, että tulisi niitä aina jaksoja joka päivä yksi, mutta mä ajattelen, että tämä on itselleni paljon helpompi tapa, ja muutenkaan nyt tässä vaiheessa on tämmönen vähän tuntemattomampi peli varmastikin monelle kyseessä, ja nyt ei mulla mitään aikeita kumminkaan tätä sen vakavammalla asenteella tehdä, niin ihan vaan itseäni helpottaakseni, niin tehdään tällä tavalla nyt, että pistetään aina kerralla
reilu määrä videoita ja voitte katsella niitä sitten ihan omaan tahtiin. Ja seuraava erä sitten tulee tuossa helmikuun puolella ja JNE, niin eikö me olla huhtikuussa tämä projekti saatu sitten hoidettua loppu. Tässä on tuo videosarjan jälkeen niin muutenkin tämmöinen Netflix-tyyppinen katselu, niin varmastikin monelle tullut semmoiseksi tutummaksi, että kattelee kerralla mieluummin enemmän jaksoja, niin ehkä tää on vähän tämmönen modernimpi tapa ruveta tämmöisiä videosarjoja julkaisemaan. Mä olin tosiaan saanut tästä Legend of Dragoonista ton PAL-version, eli Eurooppa-version hiljattain haltuun, niin että mulla olisi ollut ihan tilaisuus kyllä tuosta alkuperäiseltä levyltäkin näitä pelata, mutta mun toi videokortti valitettavasti on semmonen, että mä saan siihen vaan videosignaalit HDMIin kautta hommattua läpi, ja mulla nyt ei sitten ollut valitettavasti mitään semmoista välikorttia siihen laittaa, että mä olisin se signaali saanut muutettua tähän nykyiseen HDMI-standardiin. Ja myöskin tuo PS3-versio, mitä tästä pelistä olisi löytynyt tuolta Jenkkien storeista, niin Pleikkari 3 on tällä hetkellä valitettavasti hajalla, niin en päässyt sitäkään tekemään. Niin näiden syytten takia ja ihan muutenkin nauhoittamista helpottaakseni, niin emulaattorilla me tätä sitten pelaillaan jatkossakin. Eli emulaattorin valintana mulla tällä kertaa oli toi EPSX-E, semmonen tuttu emulaattori, mitä mä oon muutenkin Pleikkari 1 pelien kanssa käyttänyt, on varmaankin yksi niistä suosituimmista vaihtoehdoista, mitä tuolta netistä löytyy, ja sen 2.0.5-versio. Se ei ole tuorein versio tästä emulaattorista, mutta se on semmoinen, mitä mä aikaisemminkin käyttänyt ja tiedän, että se toimii ainakin tarpeeksi hyvin, niin en lähtenyt nyt tätä varten sitten kokeilemaan jotain uutta ja ihmeellistä. Tiedän, että tämä tulee ainakin omiin tarpeisiin niin tarpeeksi hyvin toimimaan, niin hoidetaan tämä homma tällä sitten omasta puolestani pois. Tosiaan no JRPG-tähän silloin oli, kun tuo emulaatio Pleikkari 1 aika oli silloin alussa vähän hankala, että näissä oli aika paljon yhteensopivuusongelmia ja emulaatiovirheitä. Nyt onneksi on viimeiset 10 vuotta niin tämäkin peli niin ihan mainiosti pyörinyt, mutta semmoisia pieniä kauneusvirheitä sieltä vielä paikoittain löytyy. En aio niitä ruveta ihan osoittamaan joka kerta, kun niitä sattuu, mutta semmoista pientä virhettä saattaa olla muun muassa hahmomodeliin nuo tekstuurit pikkasen elää enemmän kuin ne tuossa alkuperäisellä raudalla pelattaessa ehkä olisi näyttänyt. Ja äänipuolella saattaa pieniä epäsynkkä kohtauksia tulla paikoittain, mutta ne on semmoisia pieniä ongelmia, niin tuskinpa niistä nyt sen isompaa haittaa kenellekään tulee. Eli mielellään tätä alkuperäisellä raudalla pelaisi, mutta emulaattori toimii tämän pelin kanssa niin ihan mainiosti, ainakin omasta mielestäni. Tässä vielä pitäisi tällä hetkellä, jos olen muistanut editoida, niin näkyy tämän mun käyttämän videosarjan aikana käyttämän emulaattorin asetukset, eli videoplugineista, mitä ollaan laitettu, niin Beats Open GL2 videoplugini ja Eternal SPU audioplugini on mulla tällä hetkellä käytössä. Jos aiot samoja asetuksia joskus tulevaisuudessa käyttää, niin kannattaa myös tuolta videoplugiinista katsoa nuo special fixit. Sieltä löytyy muutama semmonen ruksitettava boksi, mitkä suosittelen laittamaan, niin saa sitten kaikki efektitkin näyttämään mahdollisimman hyvältä. Mutta eiköhän mulla kaikki tässä tähän hätään mielessä. Ollaan pohja työ tehty tässä näin ja ei muuta kuin jatka kohti jaksoa numero 1.